Minun nimeni on Mikko Hyppönen, olen F-Securen tutkimusjohtaja ja työkseni metsästän verkkorikollisia. Tietoturva tarkoittaa tiedon suojelemista, eli siis pyritään suojelemaan niitä tietoja, mitä me talletetaan tietokoneille ja kännykälle ja tableteille verkkorikollisia vastaan. Tässä pyritään sekä suojelemaan ihmisten tietoja rikollisia vastaan, että myöskin suojelemaan ihmisten yksityisyyttä, siis sitä, että meidän salaisuudet ei pääty väärin käsiin. Me eletään suunnilleen puolet meidän elämästä reaalimaailmassa ja puolet verkkomaailmassa. Jos ajattelee ihan omaa normaalia päivää, niin aika iso osa menee siinä kännykän ääressä tai tietokoneen ääressä. Ja silloin kun me ollaan siellä verkkomaailmassa, niin me ollaan oikeasti vähän niin kuin eri paikassa. Myöskin siinä mielessä eri paikassa, että siellä uhat ja rikollisuus on erilaista kuin täällä reaalimaailmassa. Suomi on hirveän turvallinen maa. Täällä ei tapahdu paljon rikoksia. Mutta kun me mennään reaalimaailmasta verkkomaailmaan, niin tavallaan me ei olla enää Suomessa, vaan me ollaan verkossa. Ja sen takia siellä rikollisuuskin on erilaista. Mitä uudempi kännykkä, niin sen turvallisempi kännykkä. Tämä johtuu käytännössä siitä, että näihin kännyköihin tulee päivityksiä, ja ne päivitykset, siis ohjelmapäivitykset, yleensä korjaa reikiä, mitä sieltä on löydetty. Eli kun löytyy joku ohjelmointivirhe, jonka avulla tänne voi hyökätä, niin päivitykset tukkii sen reijän sitten. Jos me ajatellaan kännykkätyyppiä, niin nykypäivänä kännykät on joko iPhoneja tai Android-puhelimia, ja näistä kahdesta iPhone on turvallisempi, ja se johtuu siitä, että se on suljetumpi. Eli sinne on vaikeampi koodata ohjelmia, jotka ei olisi erikseen Applen, eli iPhonein tekemän yrityksen hyväksymiä. Ja tästä samasta syystä kännykät, kaikki kännykät, on turvallisempia kuin tietokoneet. Ja tämä ei ole ehkä itsestään selvää, koska usein ajatellaan, että tietokoneet on niin kuin isoja ja hienoja ja kännykät on vähän tämmöisiä pieniä ja leluja, mutta nämä kännykät on turvallisempia kuin perinteiset tietokoneet, koska nämä on suljetumpia järjestelmiä. Vähän samalla tavalla kuin joku PlayStation tai Xboxikin on suljettu. Ei sinnekään pysty käyttäjä itse kirjoittamaan ohjelmia, vaikka nekin on tietokoneita.